Hei hei, hyvää JS-maanantaita ja tervetuloa katsomaan Shakin SM-liigaa. Katsotaan toissa päivän lauantain yksi ottelu, jossa pelaa Etelä-Vantaan Shakki vastaan Tammer Shakki. Ja Etelä-Vantaan Shakki on Vantaalta. Ihan mahtavaa. Tammer Shakki on siis Tampereelta. Nääs. Katsotaan peliä. Täällä todella kova, ihan maailmanluokan pelaaja Aleksei Shirov on kunnioittaa SM-liigaa ja pelaa Tammer Shakin ykköspöydällä ja pelaa tässä kansainvälistä mestaria. Siis Aleksi Shirov tietenkin suurmestari, pelaa kansainvälistä mestaria Olav Seppiä vastaan. Ja mennään tätä vuikkelasti. Aleksi Shirov avas oli tämmönen, laitetaan sen valkeen tänne alapuolelle, avas oli tällaista vähän niin kuin italialaista. Sitten tämä avas on jännä, koska tämä avas on tietysti, Aleksi varmaan haluaa viedä näitä avasta sellaiseen suuntaan, että siinä on paljon pelattavaa ja ei ole mitään suoria tasapelilyysiä, mutta tosiaan tietokone on sitä mieltä, että Mustalo on nyt avasi oikein hyvin ja sillä on ihan hyvä peli tässä. Eli tässä oli semmoinen, että Valke kävi täällä lähetillä G5:stä tekemässä kiinnityksen, vaikka mä oon yrittänyt itselleni ja ehkä muillekin opettaa oppilaille, niin ettei kannata tulla sinne lähetillä G5:een, mikäli ei ole Musta tornittanut vielä ja sitä se ei ole tehnyt, mutta siitä huolimatta Valke tuli sinne ja Musta vetäisi tuon G5:n ihan hyvä periaatteinen siito. Tämä on aika tasasta. Valkea pelamassa tuota D4 ja niin kuin pelaskin. No, mennään peli meni tänne ratkaisuhetkiin. Tässä olisi ehkä voinut vaan Valkea kehittää nappuloita, mutta Valkea lähti koukkiin tuolta B3:sta. Ja tietenkään nyt ei enää kiinnitystä täällä. Ja näin tuli, lähetti B6. Olisi voinut vaan ehkä tornittaakin Musta ja antaa tuon ihan sotilaan mennä. Mutta ei antanut. Ja tuli lyönti E5. Tämäkin, no, tässä olisi nyt voinut ehkä ratsulla lyödä jopa, mutta ei tullut. Ratsulla lyöntiä tuli noin. Ja tosiaan tuntui, että Valke ei tässä oikein ole mitään saanut ja Musta tulee päälle. Ja niin se vähän niin kuin onkin. Tämä on hyvin tasasta. Tässä sitten mietitään suunnitelmia. Yksi vaihtoehto olisi voinut ottaa H5. Täältä tulla Dami F6 myös ja hyvässä suojaa sopivasti tonne ja uhkaa sitten tänne F3 jossakin muunemmissa. Ja valkeita tulee, Musta lyö F3, Valke löi välissä B6, sai tuon hyvän lähetin pois, se oli aika ärsyttävä hyvä. Ja nyt tässä näin, Musta olisi voinut jatkaa pelaamista H5 ja H4 ja tulla täältä ja kysytään sitten, että missä se Valkean mahtava peli on. Mutta tässä Musta teki virheen, Musta kävi lyömässä tämän sotilaan. Ja nyt tässä on Valkeella ideana, että se tulee pelaa torni E3, rami E2, torni F3, painostaa tuonne päin. Ja näin siinä meni ja Musta teki tornituksen. Nyt tässä on vaan se ongelma, että nyt tämän jälkeen niin suurmestari osasi arvioida, että Valkeella on aivan loistava hyökkäysmahdollisuudet niin kuin onkin. Ja Mustalla taas ei oikein ole mitään hyökkäystä. Eli nyt täällä on mahdollisuuksia täällä H-linjalla ja Valke lähtee sitä pelaamaankin tuo torni H-linjalle. Ja nyt lähtee koukkaamaan tuot kuningatarsivistan kautta. Valkoinen tonne uhkaa, joskus uhkaa tänne E5, tuon lähettelyön jälkeen näin. Alkaa Mustan peli menee aika lailla väärään suuntaan. Mutta edelleenkin torni FD8 ja voinut kokeilla ja kysyä sitten, että mitä sä ajattelit tehdä. Jos ton lyödään se pois, lyödään E5, niin tää on edelleenkin kuitenkin, on sotilaat kuitenkin tasaan. Ja tässä on aika vielä tasapelimäisessä tilanteessa tällainen asema. Se on vaikea Valkeenkaan edistyä varsinaisesti. Mutta tuli ratsuja 7 ja nyt siellä tippui sotilas. Täällä oli torni A5 siitä, johon Musta luotti. Ja nyt koska toi daami suojaa ton sotilaan, niin näyttäisi, että se olisi järkeä, mutta ei vaan toimi. Tässä tuli daami D7. Valkee tulee täältä sisään ja nyt tuli semmoinen oikein harakiri siitä, ratsu G8 alkaa olemaan. Ja Valkee tulee avoimen D-linjan kautta ja voittaa pelin. Musta yritti tämmöstä, no en tiedä mitä se yritti, ei se varmaan yrittänyt enää mitään. Löytänyt B7 ja Valke löi kuningattaren Shakilla. Tietenkin toi nähtiin, mutta Musta ajattelee, että tässä on kivempi luovuttaa tässä asemassa ja Valkoinen voitti. Jännä peli, jotenkin mitä sanomaton avaus, mutta sitten vaan kovempi pelaaja vaan tuli ja voitti peli. Näin. Mennään sitten kakkospöydälle. Siellä pelaa Mika Karttunen.
Tammersakista on tällä kertaa tässä pelaa mustilla ja Tero Kokkila valkeilla. Terokin pelasi oikein hyvin, vissi tuolla Eurocupissa, oli pelaamassa ulkomailla ja siellä pelasi tosi ansiokkaasti ja hyvin, vaikka pelasi aika kärkipöydillä. Tämä avaus menee tälle aika jännästi, että musta pelaa niin kuin jotenkin vähän avausperinteiden vastaisesti, mutta silti asema on suhteellisen tasan. Tässä on sellainen, että tuli torni 1 ja siihen tuli G5, aika rohkea. Tätä voisi ehkä odottaa Saulilta, eli minulta, mutta että Mikalta G5. Mutta musta jättää kunku keskasta ja luottaa tuohon hyökkäykseen. Ja tässä olisi ollut mahdollisuus tällaiseen aika rohkeeseenkin ratsu D5, joka on aika tyypillinen itse asiassa idea sisilialaisessa, että avataan tämä E-linja, uhrataan upseeri ja sitten saadaan näitä hyviä haaloja, hyviä ruutuja. Mutta tämä olisi ollut sitten aika tasasta peliä tämmöinen. Mutta niin. Tuli F3, se on kyllä aika huono, eli tässä pitäisi jotain muuta keksiä. Voi pelata myös tälle, että pelaa ensin A4 ja sitten pelaa ratsu D5, mutta jotain tässä pitäisi nyt valkeen saada osoitettua, että jotain tuommoista, että saadaan tuo asema auki, niin tämä asema huutaa tätä ratsu D5 suunnilleen. Sitä ei nyt tullut, tuli F3, tosi vaatimaton, nyt tässä musta alkaa pärjätä. Valkeen ideana oli se, että jos tuo ratsu BD7, niin lyödään E6, mutta tämä ei vaan nyt toimi, se menee nyt vähän hukkaan. Toi yritys, mutta jos sitä ei tee, niin tämä F3 siito osoittautui kyllä aika hudiksi, eli tonnehan toi on tulos toi ratsu tonne lyömään, niin valkea periaatteessa löi tonne, mutta tämä ei nyt vaan oikein toimi. Täältä yrittää valkea tulla F4, mutta valitettavasti en tiedä jäikö kokonaan näkemättä vai aliarvioimatta, että täällä on tämmöinen ratsu H5 ja sitten tämä ei vaan toimi. Tässä näyttäisi kivalta tuo ratsu D5kin, mutta musta on välishakki ja tämän jälkeen niin tämä on yhteen päätyy menemistä. Ja musta tulee ja vie värinsä ansiokkaasti voittoon. Tuli tuommoinen kuningattaren vaihtokin tuossa. Se nyt auttaa musta. Valkea tässä nyt jatkuu vielä jonkun aikaa, mutta kohta sekin loppu tässä vaiheessa. Täällä on alarivin heikkoudet ja kaikki, niin ei voi edes lyödä tonnekaan. Ja luovutus tuli. Se meni jotenkin taas ovelan jännän salakavalasti, toi meni yhtäkkiä tappioon toi peli. No sitten katsotaan seuraava peli kolmas pöydällä, joka olisi sitten Alexander Volodin Tammershakki vastaan Perttu Anttila. Ja Pertun avaukset yleensä aika kiinnostavia ja tämäkin on hyvin kiinnostava. Ja Aleksanderkaan ei vähiten vienyt sitä kiinnostavaksi pelaamalla tuommoista lähetti G5. Ja tämmöinen kyllä sopii aika hyvin kyllä Pertulle, että menee heti avauksessa menee uusille urille ja paljon tämmöistä dynamiikkaa ja muuta. Tässä älkää nyt menkö syömään tuota sotilasta. Sieltä tulee paha shakki. No niin, muut tietenkään syötykään. Mutta nyt mikä tämä musta yrittää hyödyntää tämä lähetti, kun se on tuolla vähän huonosti. Näin, ja tämä on aika tasasta peliä. Torni G8 tuli lyöti, valkeilla on A-linja, mutta eikö mikä tuo H-linja, mutta mitä se siellä tekee? Valkee tuo täältä, nyt tässä olisi ollut tämä ratsu B4 siirto ihan hyvä, ja siihen vetää torni C8, ja tulee A3, niin sitten se ratsu tulee tänne D5, ja musta olla kaikki hyvin. Tässä musta lähti pelattavasti daamia viittä, mutta valitettavasti A3 jälkeen, niin tämä ei enää toimikaan niin hyvin. Tuli tämä ratsu D5. Tässä olisi ollut tämmöinen kryptinen torni H5 siito. Suht kryptinen, eli nyt lähdetään vaan syömään toi G5 pois. Ratsu D2 on ihan hyvä. Eli tämä nyt mustalle ei mennyt ihan nappiin. Ja nyt olisi voinut palata ratsu C4. Jos tulee daamia D5, niin F3 vaan. Ja mustan tämä nappulat ei toimi oikein kovin hyvin yhteen. Sen sijaan tuli torni B1 ja mitä tekee Perttu? Perttu saa nappulansa hyvin toimimaan. Pelaa F4. Nyt tässä on huomattavaa se, että jos tänne lyö, niin työdätään D4 ja hyödynnetään tätä C-linjakiinnitystä. Ja näin, niin sitä ei sitten lyöty, mutta nyt tämä alkaa mennä heti tämän Pertun laariin. Perttu
alkaa tässä viemään peliä eteenpäin. Eikä tullut pelkästään vaan F4, vaan tulee myös lähettiä F5 hienosti. Nyt on vaan ikäviä vaihtoehtoja valkeilla. Tässä on vielä kaiken lisäksi tämmönen varastus. Niin pitää jotain tehdä, jotain nappulaa pitää ottaa väliin, mutta kaikki on vähän huoneen vaihtoehto. Jos tulee lähettiin väliin, voidaan lyödä D4, lyödä C3 ja sitten alkaa kuningatar mennä ja on mustalla iso etu. Tuli E4, sekään ei ole paljon. Tässä aika kylmäviileästi kyllä Perttu tässä pelaa. Mulla teki setin mieli lyödä tuot D4, mutta se olisikin pikkasen jopa huono, koska nyt on kaksi upseeria suissa, vaikka tätäkin voi pelata. Eli tässä sitten väistettäisiin lähetillä ja sitten kun lyödään toi daamilla, niin lähetin G7 jälkeen saa peliä, mutta tämä ei ole yhtään niin selkeä juttu, koska tässä on kuitenkin nyt upseeri vähemmän. Tämä valke lähetti H2 on kyllä aika surullinen. Mutta Perttu pelasi erittäin hyvin. Lähetti D7 vaan uhkaan, lyötiin D4 ja valkelle ei ole mitään hyviä siirtoja. Jos tulee daami D3, niin sitten vaan pelataan torni D8. Mitä ihmettä? Mitä tämä kone säätää? Lähetti G7 näyttää enemmän ihmismäiseltä siirrolta. Näin. Niin. Ja mustalla on erittäin hyvä peli. Sitten tulee ratsa C4, niin sitten vaan daami C8. Lopulta jossain välissä toi C-linja tulee ratkaisettaan. Pelin tulee vaikka ratsu A5 ja sitten toi alkaa ropisetta kuningatarpuolen sotilaat. Okei, tuli lähti C4. Se on vaan iso virhe. Tuli tänne lyönti D4. Ja daami väisti. Valkee yrittää täällä jotain, mutta valitettavasti ei auta. Nyt jos olisi lyönyt tuon tornin, niin sittenhän tulee kahden siron matti. Ja nyt tässä tämä matti ei tavallaan väistä, vaikka tulee tornitus. Siitä huolimatta on tulossa kohta matti ja nyt tulee vaan eri puolelta lautaa. Torni lyö B7, sitten tuli G4. Nätti hieno siito, lähetti G7, olisi myös ollut erittäin hyvä. Eli tehdään kuninkaalle vaan pakoruutu tuohon. F-kasi, tai sitten se tulee muutenkin suojaamaan keskustaa. Tuo lähetti G4, nätti, hieno siito. Nyt olisi pitänyt varmaan lähteä lyömään, mutta sen jälkeen niin täältä lähetti E6 kauniisti pelaten, niin voittaa, koska sitä ei voi koskaan lyödä, kun tulee matti yhdellä siirrolla. Lähetti E6 on hienosti voittanut, ja siihen varmaan laskettiinkin, mutta tuli lähetti F7-sakki, joka sekin häviää, nyt uhkasi ratsuja kahta. Ja valitettavasti nyt vaikka kuningattari tässä kuinka vaihtuu, niin se ei haittaa. Nyt on 18 tiron matti. Tuli ratsusakki. Jos kunkku tulee tänne, niin sitten me voidaan täältä H2 ja tehdään matti. Kaikki toimii hienosti. Perttu on nappulansa asetellut. Tuli G3. Ja nyt valkea lähti tästä niin kuin lyömään tuon lähetin pois. Sitten lyö G3 ja tässä vaiheessa tuli vielä kostosakki. Ja kunkku D8 jälkeen. Niin se oli siinä. Täältä tulee matti. Ihan pakottava matti. Jos yrittää valkea laittaa lähettiin väliin, niin senkin voi lyödä pois. Ja sitten jos se lyödään, niin sitten tuleekin täältä matti. On kyllä, Perttu on kyllä jäätävä. Pääsee hyökkäysmoodiin, niin ai että sitä löytyy taktiikkaa ja lyöntejä ja kaikkea uhkauksia. Kaunis voitto. Hyvä. Hyvä Perttu. Perttu on kova pelaaja. Hieno homma, hieno homma. Sitten katsotaan Heikki Salo ja Pekka Köykän peli. Mennään tosi nopeasti tätä. Tämä ei ole ehkä niin kriittinen. Avauksen jälkeen tultiin tällaiseen. Tässä olisi voinut musta halutessaan kokeilla F6 avata vähän peliä. Sitä ei tullut. Hypätäänkin tuonne seuraavaan. Tämmöinen asema, jossa itse asiassa valkeilla on aika lailla ylivoimainen asema. Katsotaan, mistä se nyt ylivoimainen asema nyt syntyi valkeille. Tornitus oli ehkä vähän vaarallista ja B5 olisi pitänyt ehkä täältä lähteä pelaamaan musta, mutta sen sijaan lähti pelaamaan F5, joka avaa tuon peli aika lailla vaarallisesti. Ja valkeilla on kyllä aika hauskan näköinen nippu täällä, mutta erittäin hyvä nippu sellainen, mutta hauska, mutta hyvä nippu. Ja tämä ratsu D6 on oikein hyvä siito. Nyt tämä pitäisi olla kyllä, että niin ylivoimainen asema, että tämä pitäisi voittaa. Nyt olisi voinut yrittää pelata täältä G5, ja sitten tulee F5, niin sitten on vaan G6, ja sitten
Valkeinen on kyllä varmaan voittamassa, tai kunkku on aika lailla yksi, ja täällä on daami mahdollisesti tulee syökkäyksiä ja muuta, niin se on siinä. Tääkään on huono siitä tietenkään oo. Ja nyt vaan G5-tavaa peliä. Mä en tiedä, mikä siinä G5, sillä on joku käsijarru päällä, mutta sen pelaten, niin täältä oltaisiin voitettu, jos syö hepan, niin sitten G6 voittaa aika lailla heti peliä. Sitten kannattaa myös huomioida toi E8, että sielläkin on suissa torni, jos sikseen tulee. Niin. Nopeat voitot tässä. Tarjolla tuli tämmönen aika varovainen, se teki tilaa tuolle. Malke halusi tehdä tämän ratsu D6 haarukkaa, mutta se ei ollut nyt se kaiken tämän keskiössä, mitä tässä tapahtuu. Ja nyt Malke olisi ollut matkalla varmaan voitto, jos pelannut vaan F3, estänyt tuo F3 mustan idean, ja Malkellahan tässä niin kuin aika lailla laatu ja asemakin enemmän, niin G5 tulisi edelleen tuolta. Malke olisi varmaan voittanut, Malke ajatteli, että varmistellaan voittoa, vaihdetaan daamit, mutta tämä olikin aikamoinen iso virhe, koska nyt alkaa mustan pelikin, tai olisi alkanut tulla paremmaksi, jos olisi pelannut täältä näin ja tuonut torni ja sitten alarivin kautta peliin. Sen sijaan tuli kunkku F8, Malkeen ratsu mielellään lähtee liikkeelle ja nyt G5 edelleen olisi ollut hyvä. Ei tullut, tuli F3, jonka jälkeen tämä meni jo tosi vaikeaksi itse asiassa. Malke ajatteli tässä siihen mustalla, mitä mustallahan on, se pääsee pelaamaan tuolta C4 D3 shakkia, sieltä edetä. Mustalla on selvä hyvä plaani, vaikka onkin laatu vähemmän. Ja nyt olisi pitänyt ratsu jäädä tuonne F5, joka jälkeen Valkella edelleen vielä ihan ok peli, kunhan mua muistaisin G5 yrittää puskea eteenpäin. Tuli B5 lyönti ja sitten tässä on vaan se ongelma, että se ratsu jäi kiinni. Ja nyt tää alkaa mennä mustalle vähän paremmaksi tää peli. Mutta hyvin valkea tästä taista. Ja nyt tuli vihdoinkin se sotilas G5. Nyt tää shakkisvissi oli ihan hyvä. Jos se menee lyömään. Tai no ei nyt lyödä, jos tää on paras. Mutta sitten tippuu F3 ja tää on vähän ikävä pelailla tällaistakin valkealle. Niin toi heti sotilassakkeessa oli hyvä. Musta ajattelin ottaa täältä peliin, mutta nyt valkealla on toi B-sotilas. Tuli shakki, kunkku D1, ratsu C4, hyvä siito. Tuossa E3, tuolla on tommonen kiva haarukka. Tuli shakki, joka ei ollut ehkä hyvä, olisi pitänyt pelata torni D2, jättää se tohon ja pitää toi torni A-linjalla. Tuli tämmönen shakki, johon nyt musta olisi voinut vastata voittavasti pelaamalla yksinkertaisesti, mun mielestä yksinkertaisesti kunkku E7. Ja musta on matkalla voittaisi syötän sotilaan B6 ja näin. Mun nyt tuli todella hassun näköinen ja outo siirto. Ratsu D8 siirrossa 40. En tiedä aika kontrolleista, mutta voi olla, että oli aikamoinen aikapula, mutta aikamoinen myös virhe aikapula viimeisessä siirrossa. Nyt Valkeen pitäisi voittaa. Ja 41. siirto Valkeelle B7. Se lyödään. Ja nyt olisi pitänyt vaan lyödä toi. Ja tällä lailla pelata, niin Valkelle jää tuonne 3-2 ja pitäisi olla matkalla voittoa. Tässä on niinku, Valke voi pelata tornin F5 ja voi pelata sitä F5, toi alkaa tippua ja tää on Valkeen voitettavissa tää asema. Itse asiassa kun sehän menee shakilla vielä, joo, totta. Niin, eli täältä ei musta pääse edes tuota uhkaa, kun tää menee shakilla. Niin tää on nyt sitten tekninen voitto, joo. Eli Valkeella oli mahdollisuus tässä voittua. Valkeenpalassa on hassasta kunkku C1, johon sitten sotilas D2 shakki olisi ollut varmaan se paras. Se olisi kuitenkin mennyt se laatu, mutta ei näin. Nyt olisi torni G5 ja mä yllättäen ollut hyvä. Vaikka täällä on tää shakki, niin se ei yllättäen olekaan niin vaarallista. Tää on mun mielestä jopa yllättävää. Jos Valkeen pääsi tällaiseen asemaan, niin sitten Valkonen on voittamassa peliä. Se laatu enemmän kuitenkin, mutta vaikea, toi on kyllä ainakin vaikea nähdä. Tuli tällainen, joka sitten johtaa siihen, että vieläkin pelataan edusta, jos tulisi torni H8. Niin. Vaikka täältä tippuu tuo sotilas, niin se ei haittaa, tai vähän haittaa, mutta Valkeella tässä kuitenkin mahdollisuuksia tuolta voittoa tuo kunkun tuohon. Ja Valkea on tässä tietenkin vähän kuiskin paikalla, vaikka se tasapeliltä voi näyttääkin, mutta tämä menee nyt jotenkin helpommin tasapeliin. Tässä Valkonen
ei tosiaan pääse edistymään. Ja kyllä tätä jatketaan. Mutta koko ajan taitaa olla 0-0 toi asema-arvio. Tällainen yksittäinen sotilas, niin sillä ei voiteta peliä. Vaikka se näyttäisikin, että sillä voisi potentiaalisesti tehdä kuningatarta, mutta sillä ei voiteta peliä. No niin, sitten mennään Jani Ahvenjärvi ja Sami Hallenbergin peliin. Avas oli tämmöistä suljettua sisilialaista. Ja mennään tänne actioniin. Eli nyt torni FD1 tuli, joka ei ehkä ole paras siitä, vaikka luonnollinen onkin. Tuossa voin ehkä hieman yllättäen musta lyödä tuosta sotilaan. Mikä toi oli ratsun keskustassa pelata C4. Ja yksi idea on joskus toi shakki. Toinen idea on sitten se, että tulee ratsu F5 tonne. Se ei voi nyt oikein väistää daamille minnekään, muuten tuo sotilas tippuu. Ja esimerkiksi B3 voisi olla hyvä yritys, mutta siihen vaan ratsu F5. Ja mustalla pitäisi olla ihan hyvä peli. Tässä tuli heti C4, joka ei toimi niin hyvin, koska valkealla on hieman yllättäen. Siitä on B4. Tämä varmaan tuli yllätyksenä, mutta se ainakin yllättäisi. Ja nyt tämä menee aika tasaiseksi tämä peli. Tässä hieman yllättäen olisi pitänyt lyödä. Ideana, jossa on sotilaalla, niin dami F2 on liian vahva, tippuu tuon H4, jossa lyö ratsulla, mikä epäilemättä oli ideana. Niin sitten voi todella yllättäen pelata G5, joka on kyllä ihan kamala näköinen siitä, mutta toimii. Välillä sellaiset tosi rumat siirrot toimivat. Ja nyt on tuo E4 heikkona, ja, tai E-linja muutenkin ja näin, niin mustalla on hyvä, yllättävän hyvä peli tuossa asemassa. Musta löytän D5, joka on aika virhe, vaikka täällä on tämmöinen E4 siitä, joka näyttää ihan hienolta ja upealta, niin se ei nyt toimi. Eli sitä ei oikein voinut lyödä. Jos se lyö daamilla, tulee torni E-linjalta voittaa. Ja jos se lyö lähetillä, niin sitten taitaa tulla daamishakki ja taas olla voittamassa. Et se vaan näyttää hyvältä tuo E4, mutta se ei ole sitä. Tässäkin voisi pelata torni E8 mieluummin. Näyttää kyllä hyvältä, ei voi muuta sanoa, mutta se ei ole kovin vaarallinen. Dami olisi vissi pitää mennä C2, mutta tuli tänne. Torni FE8 olisi ollut hyvä. Musta lähti pelata tällaista. Tässä on edelleen tämä D-linja kiinnitys, niin miksi ei vaan näin. Ja mustalla hyvä peli. Hyviä Sami tätä pelannut. Oli C4. Ja nyt tässä on valkea saanut tuon suojattua tuon hyvän vapariin. Vaikka ratsu pääsee näyttävän näköisesti, niin nyt tässä siitä yhteispeli toimii ja ratsu on tulossa E6 hyvin vaarallisesti. Ja tämä ei vaan nyt toimi. Tämä on yllättävää. Tai siis nyt tämä, niin, siis valkea vaihtoi tuon lähetin pois G4, joka sitten suojasi tuota E6. Niin nyt tämä asema romahtaa. Täältä vielä yritettiin, mutta tuli vielä tämmöinen katko. Ihan nätti katko, ei sinänsä. Hieno. Ja tämän jälkeen niin voisi vielä heti torniin, mutta odottelee vielä ja parantelee vähän asemaa. Niin nyt sitten lyö tornin pois ja valkee nätisti tämän vielä pelin loppuun asti. Ja tässä ei vaan ole mustalla yhtään mitään. Valkeilla on kaikki. Valkeilla on ihan kaikki ja valkee ottaa hyvin tolleen niin kuin varman päälle tämän aseman. Että oho. Joo. Ja valkee vaan saa mustan siitopakkoja ja sen jälkeen se valkoinen voittaa pelin, koska valkoinen pääsee vaikka daamilla F8 tai F6, jos kunkku liikkuu mihinkään ja näin, niin tässä loppuu hyvät siirrot kesken. Jos näin, niin varmaan tämäkin voittaa, mutta moni muukin voittaa. Moni muukin siito voittaa, eli tässä vaiheessa tuli sitten luovutus. Musta ollaan loppu mitkään järkevät siirrot ja helppo voitto. Se oli kyllä ajoittain erittäin hyvä peli Samilta, mutta sitten se meni kuitenkin pieleen. Harri Laakso pelaa erittäin pirteästi liigassa ja tämmöistä lähti D3 karokan, niin ei kun mikä tämä ranskalaista. Tässä kyllä yllättävän huono siitä tuli. Eli lyötiin D4, sitä on kyllä tullut eniten, mutta se on kyllä, pitäisi antaa valkoille pientä etua. Tässä voisi pelata vaikka ratsu BD7 tai jotain, mutta tuli tuo daamien vaihto. Ja sitten vielä, nyt pitäisi pelata sitä A6 aika kiireesti, ettei pääse tuonne B5, jonka jälkeen sitten valkeilla on kyllä vissi ihan hyvä peli, mutta tuli siitä E5, joka sitten suorastaan kutsuu ratsun tuonne noin. Ja nyt tässä on tämmöinen ikuinen hyvä ratsuruutu, sitä ei oikein voi ajaa millään pois. Valkeen vaan tornittaa, tulee uhkaamaan E5 ja sitä on tosi vaikea suojata. Sitä yritetään suojata, mutta eipä se oikein onnistu. Lähetti tuli
D5, eli oliko tässä nyt, mikä tässä linnoituksessa oli ongelmana? Linnoituksessa oli ongelmana, että sitten voi tulla vaan ratsu D5 ja tullaan tänne liian hyvin ruuduille, musta nappulat on ihan jumissa ja näin. Niin, tämä ei vaan toimi tämäkään, mutta ei tämäkään toimi. Lähettiin D5 erittäin hyvä. Nyt tässä alkee vaihtaa mustan aktiivisen lähetin pois. Mustalle avaino surkeat upseerit ja tämä on ihan hirveetä tällaista pelata. Eli ihan vaan tässä avauksessakin tuommoinen kuningattaren vaihto. Yllättävän huono juttu oli sitten kuitenkin. Ja valkee sitten tulee ja voittaa peliä. Silloin vapaasotilas. Ja ratsat ei tykkää reunasotilaista, joten tuli nyt luovutus tässä vaiheessa. Ei tässä voi oikein mitään. Hieno voitto Harrille ja Jarkolta avauksessa meni pikkasen väärään suuntaan. Sitten meillä on vielä pari peliä. Janne Mertanen vastaa Teemu Vihinen. Teemu pelasi hollantilaista. Valkea pelaa tämmöistä E4. Tässä on ihan kiva peli. Nyt tässä ne ihan mielenkiintoinen asematyyppi. Ja toi teki just niin kuin väärän valinnan vaihtoehdon toi Teemu. Eli tässä tulee iso päätös nyt. Että mitä pitäisikö sotilaat siirtää ja jos niin mitä sotilaista näistä. Ja näin. Täällä on lähetti, joka on tällä hetkellä ihan hyvä. Jos ihan hyvä pitää hyvänä. Niin C5 on semmoinen looginen. Jos tulee D5, niin sitten voidaan tulla tuonne E5. Täällä on myös itse asiassa lähetti joskus jossain muun, missä D4-shakki ja tulossa tornin vaihto sopii mustalle. Tämä on ihan erilailla pelattavaa peliä, kun siirron E5 jälkeen, kun tuli D5. Niin vaikka näyttäisi, että tulisi kiva kolo tuolla C5, niin tässä jää tosi hengetön asema kyllä mustalle. Ja helposti tällaisia hengettömiä asemia sitten menee, että tässä näytä sinänsä mitään suuria virheitä tulevan, mutta tämmöinen iso päätös. Tämmöinen. Tässä olisi pitänyt vissiin alkeen vähän määritietoisemmin pelata täältä A4 ja A5. Se tuli pikkasen liian hitaasti ja mustakin pääsee peliin mukaan. Niin sitten A5 pitäisi pelata, niin se tulikin. Ja nyt sitten voisi vaan pelata ratsu F4 ja tässä pitäisi olla ihan ok asema. Ja se ok asema mustalla. Tuli torni B8, siihen valke teki tämmöisen haarukalta näyttävän siirron, joka itse asiassa olisikin ollut haarukka, jos olisi tullut tai sinänsä uhkasi kahta asiaa. Tässä olisi ollut tämmöinen flash-style, vuorata upseeri ja ottaa sitä mielettömät puskusotilaat. Ja valke on matkalla tässäkin suureen etuun ja voittoon. Ne on liian hyvät nämä sotilaat. Nätti uhraus sinänsä. Mutta valke valitsi tämmöisen toisen muunnelman vaihtoehdon, joka on myös hyvä. Täältäkin asema romahtaa, jos tulisi C5. Sitä ei ole vielä tullut. Tuli B5. Ja valkee tässä koordinoi omat nappulansa silleen hyvin, mutta se ongelma, että musta on ihan pakassa ja ihan niin kuin ei voi oikein tehdä yhtään mitään. Nyt tippuu A6. Ja valkeilla on 2 vapaassa tilasta, joka on hämmentävän iso etu. Ja nyt hienosti valkoinen pelaa sen niin, että tekee klassisen ylikuormitusaseman, jossa valkea pelaamalla joko A7 tai C7, niin mites tää nyt on? Tuli tämä, kun ei tykkää sit niin paljon, mutta hei molemmat voittaa. Tää on itse asiassa, kun tää on kauempana tuosta kuninkaasta, niin ihan tyylikäs loppu ja se meni siinä avauksessa vähän pieleen, se vähän niin kuin korjautui asema, mutta sitten kuitenkin Janne voitti. Kovi pelaaja Nil Tammersakilla on laittaa viimeiselle pöydälle, niin noinkin kova pelaaja. Sitten viimeinen kierros tai viimeinen ottelupari olisi vähän teknisiä ongelmia. Tuolta se lähti. Johanna Paasikangas ostaa Tamas Martinek. Ja Johanna on aika paljon Lontoota pelaillut. Ja Tamas siihen pelasi tämmöistä, vaihdetaan toi lähetti pois muunnelmaa, joka on aika tasasta. Ja näin. Daami B3.
ei ehkä ihan paras. Tässä voisi ehkä pelata niin kuin tornien yhtä ja odotella vielä, mitä tapahtuu. Ja dami ehkä on tuolla P3, ei välttämättä se paras ruutu. Ja nyt kun tuli dami D6, niin sitten pitäisi ehkä kuitenkin katsoa. Eli kun mennään testamentin sotilasta uhkaamaan lyömään, niin sit se usein sit kannattaa myöskin ehkä käydä hakemassa. Tai sitten kannattaa keksiä jotain muuta muodemaa tai muuta ideaa. Tässä on kyllä mustalla vähän parempi asema, mutta ei ehkä niin hyvä kuin peli jatkossa. Eli tällainen sitten musta suojaston B-sotilaan ja valkea nyt ei jotenkin keksi tähän mitään lääkettä. Se ei oikein pääse, ei sen kannata C4, ei se voi pelata C4. Se ei saanut ratsua edes E5-kään. Valke ei oikein saanut mitään tässä. Terveyttä vaan itselleni. Valke ei tässä saanut mitään. Musta tulee kuningatar puolella vastustamattomasti ja tyylikkäästi. Ja tää on ihan vaan hävittyä. Nyt tässä olisi sotilasta lyötävänä, mutta se ei nyt kelvannut. Siinä olisi sotilas. Ihan puhdas sotilas mun mielestä, mutta musta vielä vähän odotuttaa. Ja ei vieläkään lyö sitä. Nyt se sitten kohta kelpuuttaa. Tuli vähän kryptinen H5 tässä. Kyllä tuon voi lyödä. Ja sitten Malkonen voi tehdä kyllä ratsussakin. Ja tää oli varmaankin se idea, ja tää oli se syy, miksi ei tullut, koska jos tulee kunkku hokasin, tippuu F7, mutta sen voi lyödä, ja tämän jälkeen, niin tässä on mustalla on liian hyvät lähetit, niin tässä ei valkoinen pysy pelissä mukana tuo daami lyö G3 takia, kun tuo ensin on tuo torni liikkunut pois tieltä. Mä ymmärrän, että nyt tässä tuli tämmönen hätä, ja H5 keksittiin, että se olisi semmonen siihen hätään lääke, mutta nyt tässä kuitenkin musta, mikä tää on valkoinen, pääsee vähän peliin mukaan. Jos pelaisi ratsun E5, miksi ei pelaisi, siellä se olisi aktiivisempi. Tässä on tämmöinen ylikuormitustilanne, että haluaisi kyllä musta lyödä ton ratsun, mutta se ei oikein sitä voi lyödä. Tässä olisi ollut vielä vähän tasaisempaa peliä tarjolla, tuli ratsu E3, nyt lähti se E3, olisi ollut oikein hyvä, mutta niin tämmöinen vähän varovaisempi pelitapa. Mutta yhtä kaikki tämä nyt voittaa, eli tämä daami C1 oli viimeisimpiä virheitä, nyt tämä menee vaan pieleen. Ja niin tässä oli ihan nätti, en tiedä miksi ei tullut, tämä on aika obvious kuitenkin lyödä F3, sitten lyödä täältä shakilla, ja sitten voi vaikka lyödä sotilaan, tai olla lyömättä, ihan miten vaan. Okei, no lyödä se pois nyt sitten. Ja tämä vaan voittaa mustalle. Niin lähetti G5 varmaan tulossa kohta. Ja ehkä me voidaan ensin saada toi kuningas tummalle ruudulle ja sitten otetaan tää lähettiä peliä. Onko se aikaan oikea ratkaisu? Tää on nyt vähän vaikea. Miten tää pitää parhaita pelata? No ehkä tämmönen on ehkä easy peasy. Tulee täältä. Jos se lyödään, niin sitten tuleekin voitto. Voitto sitten, koska on toi lähetti D4 shakki, joka sit voittaa. Aika nätti toi torni B4, tommonen ylikuormitusidea. Joo, no tää olisi johtanut voittoa. Mutta tossa kuitenkin saa 3 sotilasta, ei tässä nyt edes uhrata mitään mun mielestä. Mä olisin kyllä lyönyt. Daami F4 vaihdellaan. Peli pysyy vielä suhteellisen vielä elossa. Ja itse asiassa aika hyvinkin. Pääsee valkea peliin hyvin mukaan. Tuli näin. Nyt hieman yllättäen, jos olisi B-sotilaan lyönyt, niin olisi ollut valkeille jopa etua. Nyt kun tuli lähettilyönti, niin tässä jotenkin valkeen noin nappulat jämähtää ja valkeille ei jää vapaasotilasta. Mutta peli on edelleen oikein tasasta. Tuli shakki, tai ei olisi kannattanut tehdä, meni kakkosyyttösuotto pois. Valkeaa, että täältä saa peliä, mutta musta saa tuolta F-linjalta peliä kuitenkin. Torni C2 oli oikein hyvä siitä. Ja nyt jos torni A7 lähtee pelaamaan, niin lähetti tänne. Ja se on lähetti jo vissiin tulossa tänne. Ja sitten on... mihin se on tulossa? No voisi sinnekin tulla, mutta... Noin. Niin kuin tässä on nyt se, että tulee toi lähetti. Kun torni ei voi täällä olla. Ei, se tippuu siis torni. Joo, okei. No sitten sitä ei voi lyödä. Ja se on tulossa
hyppisi siitä F2, sitten torni lyö F4 ja torni H4 shakkimatti on se suunnitelma. Yksi niistä tuli A4 ja torni lyö F4 vaan voittaisi, mutta sitä ei nyt tullut. Eli jos tulee torni lyö F4, torni lyö A5, niin lähetti H4 voittaa. Tulossa lähetti F2 ja sitten se voittaa. Tässä hyvä esimerkki, kun erilaiset lähetit, niin mitä ongelmia siitä voi tulla. Mutta musta pelasi G5, ei niin hyvä. Ja nyt tässä tuli kyllä uskomaton siitä. Ihan uskomaton siitä, koska vielä voisi peliä jatkaa, jos tulee tornishakki, kunkku väistää, niin sitten kunkku kanssa väistää. Niin. Meillä on vielä hyvin tasasta, vaikkakin nyt torni C3 jälkeen musta pitäisi jotain etua olla. Mutta tuli kyllä aika erikoinen lähettilyö F7. Ja nyt lähetti G5 voittaa, tuli paljastus. Uhataan tornilla lähettiin, ja vaikka valkeilla on paljastussakki, niin on vaan huonoja paljastussakkeja tarjolla. Että yksi parhaimmista olisi ollut, tai siis sekin kyllä häviää, mutta valke yritti täältä shakata, mutta muistakin shakkas. Olemalla tornin kamikatsella väliin saa shakki. Tyylikäs tämmönen voittosiito tiukas pelissä, ja tämä kun 8. kierros pöytä oli pelattu, niin tämän tiukan pelin takia, niin jossa oli valkeilla hyvät mahdollisuudet, niin ottelu päättyi seuraavanlaisesti. Eli Tammershakki oli nyt selkeästi parempi tällä kertaa. Siellä kaksi kärkipöytää kuitenkin kun voittivat, vaikka Perttu hienosti voitti ja myöskin Harri voitti ihan hienosti, niin lopulta niin 2,5-5,5 niin päättyi tämä Etvasin kotiottelu tappioon. Eli Tammershakki hyvin porskuttaa liigan kärjessä 3 kerroksen jälkeen. Kiva, kun olette siellä. Mä oon tässä lopettelemassa. Muistakaa peukuttaa, niin katsotaan taas seuraavissa videossa uusia JSM-suoritteita. Moi moi!